Vallox Blue Sky ilmanjakojärjestelmä. Vallox Blue Sky on taipuisa, ääntä vaimentava ja asennusystävällinen ilmanvaihdon kanavajärjestelmä. Asennuksen nopeus ja lähes olematon kanavaosien tarve tekevät Vallox Blue Sky-putkesta edullisen ratkaisun sekä uudisrakennukseen että saneeraukseen. Tulo- ja poistoilmat kulkevat Vallox ilmanvaihtokoneelta Vallox äänenvaimennusosan tai äänenvaimentimen kautta Vallox Blue Sky ilmanjakolaatikoihin, joista tulo- ja poistoilma jaetaan koko taloon. Tähden muotoon rakennetussa ilmanjakojärjestelmässä jokaiseen venttiiliin on yhdistetty 1 tai 2 putkea suoraan äänieristetystä ilmanjakolaatikosta. Liitokset tehdään nopeasti kätevillä pikaliitoksilla jakolaatikon ja venttiiliyhteen välille. Vallox Blue Sky on polyeteenistä valmistettu, tiivis ja hygieeninen M1-puhtausluokan ilmanvaihtoputki. Se on helppo puhdistaa jakolaatikon tai venttiilin kautta. Äänet eivät kantaudu kanaviston kautta huoneesta toiseen. Putken ulkohalkaisija on vain 75 mm. Se voidaan asentaa kätevästi väli- ja alapohjaan, alaslaskettuihin kattoihin, betonivaluun, väliseiniin ja koteloihin. Yhdelle Vallox Blue Sky-putkelle suositellaan ilmamääräksi 8,3 litraa sekunnissa, eli 30 kuutiota tunnissa. Tarvittaessa venttiilistä suurempia ilmamääriä asennetaan rinnalle toinen putki. Blue Sky-järjestelmään kuuluu putkiston lisäksi tarvittavat ilmanjakolaatikot, venttiilien liitäntäosat asennustarvikkeineen ja osineen. Ja nyt käytännön asennuksiin. Kyseisessä kohteessa ei ollut ilmanvaihtokoneelle vaimentimineen ja jakolaatikkoineen varattu erillistä asennuspaikkaa, ja siksi oli mietittävä, mistä löytyisi sopiva keskeinen tila, josta kanavistovedot olisivat mahdollisimman lyhyitä. Yläkerran WC:n matalasta ja muutenkin huonosti hyödynnettävästä tilasta varattiin asennustilaa siirtämällä väliseinää kauemmaksi ulkoseinästä. Ensiksi asennetaan koneen seinäkiinnityslevy vaakasuoraan seinälle ja riittävän korkealle, jotta kondenssivesiyhde saadaan kiinnitettyä koneen pohja-altaaseen. Seuraavaksi nostetaan tekniikan maailman 2/2009 testivoittaja, tasavirtapuhaltimilla varustettu Vallox 90 SE ilmanvaihtokone seinäkiinnityslevyyn. Jäteilmakanava liitetään koneesta kattoläpivientiin ja ulkoilmakanava asennetaan viimeiseksi viereisestä seinästä ulos. Molemmat kanavat sekä lämpö- että kosteus eristetään, jotta sisäilman kosteus ei pääse tiivistymään vedeksi talviaikana kylmän kanavan pinnalle. Tulo- ja poistoilmakanavien äänenvaimentimien asentamisen jälkeen tehdään liitokset koneen ja vaimentimien välille. Jakolaatikon kanavalähtöjen liitäntälevy asennetaan sille sivulle, mistä kanavien asentaminen onnistuu parhaiten. Tämän jälkeen jakolaatikot yhdistetään kanavalla äänenvaimentimiin ja kiinnitetään mukana toimitetuilla kiinnityskorvakkeilla liikkumattomiksi rakenteisiin. Seuraavaksi on vuorossa venttiiliyhteiden asentaminen niihin huonetiloihin, joihin tuodaan puhdasta raikasta tuloilmaa tai poistetaan hajut sekä kosteus. Yhdestä putkesta suositellaan siirrettäväksi ilmaa 8,3 litraa sekunnissa, eli molemmat liitäntäyhteet hyödynnettäessä saadaan yhdestä venttiilistä lähes 17 litraa ilmaa sekunnissa. Mikäli huonetilassa tarvitaan vieläkin suurempaa ilmanvaihtoa, voidaan kyseiseen tilaan asentaa 2 tai useampia venttiileitä. Saunan poistoventtiili sijoitetaan lauteiden alle ja tuloventtiili kattoon kiukaan yläpuolelle. Keittiön roska- ja jätekaapista poistetaan hajut, jotta ne eivät kulkeudu oleskelualueelle. Yleispoisto tehdään vielä kaapiston yläsokkeliin. WC:n, kodinhoitohuoneen ja pesutilan venttiiliyhteet asennetaan kyseisten tilojen kattorakenteisiin, joihin putki on helposti asennettavissa. Takan lämmön siirtämiseen koko rakennuksen hyödyksi asennettiin 2 venttiiliyhdettä takan yläpuolelle, jotta takasta nouseva lämpö saadaan siirrettyä tehokkaasti. Kaikkien venttiiliyhteiden asentamisen ja tarvittavien putkireijitysten tekemisen jälkeen aloitetaan putkiasennukset. Ilmanjakoputki sujutetaan venttiiliyhteen ja jakolaatikon välille yhtäjaksoisena ja näin saadaan erittäin tiivis kokonaisuus. Putki
Putki liitetään molemmista päistään tiiviiksi käyttäen kumista tiivisten rengasta ensimmäisessä putkiurassa. Putki työnnetään liittimeen aivan loppuun asti. Pienen kokonsa ja taipuisuuden ansiosta putkivedot on helppo suorittaa väliseiniin, välipohjiin, alaslaskuihin sekä erilaisiin koteloihin, kuten tässä esimerkki talossammekin. Kun asennukset ovat valmiit, voidaan niitä vielä tukea tarpeen mukaan rakenteisiin, mutta kevyestä rakenteesta ja asennuspaikasta johtuen se on useimmiten tarpeetonta. Seinä- ja kattopinnoitteiden valmistumisen jälkeen katkaistaan venttiiliyhteet pinnan tasalle ja niihin kiinnitetään venttiilit, jotka säädetään rakennuksen valmistuttua. Samalla annetaan rakennuksen käyttäjille käytön opastus ja neuvotaan tarvittavat huoltotoimenpiteet. Tulo- ja poistoputket asennetaan, kuten esimerkki talossammekin, lämpimään tilaan. Näin niitä ei tarvitse lämpöeristää. Mikäli osa putkista joudutaan asentamaan lämpimien huonetilojen ulkopuolelle, on ne eristettävä. Siitä löytyy seikkaperäistä tietoa Blue Sky -teknisestä ohjeesta. Vallox 90 SE:n asennus sekä äänenvaimentimien ja Blue Sky -jakolaatikoiden liittäminen ilmanvaihtokoneeseen. Jakolaatikon putkiyhteiden asennussuunta on helppo vaihtaa. Venttiiliyhteydet kiinnitetään eri huonetiloja varten seinä- ja kattorakenteisiin. Putken asennusreittien rakennustekniset esivalmistelut. Taipuisa, sileäpintainen Vallox Blue Sky -ilmanvaihtoputki on vaivaton sekä nopea asentaa niin uudis- kuin etenkin peruskorjauskohteeseen. Kuvat asennusesimerkkeistä osoittavat asennuksen vaivattomuuden. Venttiilien asennus ja säätö tehdään ennen asunnon käyttöönottoa. Blue Sky-asennuksen lopputulos on siisti. Kokonaisuus on sisäilmastoltaan puhdas ja hygieeninen. Nopea asennus on kustannuksiltaan muihin verrattuna edullinen ja käytössäkin korkean hyötysuhteen tekniikan maailman testivoittaja takaa pienet asumiskustannukset.